putkeen ja paketoidaan pelit kassiin ja lähdetään siitä liikkeelle. Nyt lähtee lähtöliikkeelle Raakki, sitä puolelta lähtee. Autona, millä elevoitettiin EVK-luokkaan tässä vaiheessa kolmospaikalla. Ihan on kyllä kynsin hampain takertunut kiinni jalkapuolittain jo tuossa semifinaalipaikassa läpi. Ja tilanne vaan Tallen kannalta paranee, sillä neljäntenä oleva kuljettaja on jo jäänyt ja on jäänyt noin 20 metriä. Väittäisin muilla sen olevan kyseessä tuossa nelospaikalla. Väittämä on tosi, 132 on kyseessä. Moilla sen takaa tulossa Suomella. Kerran, mutta tosin se antaa ainoastaan vain henkistä mielihyvää. Matsalla tuolla sijoituksella ei semifinaalipuolelle mennä. Innanmaa Raakki ja Koski käänteisessä järjestyksessä sijat 3-2-1. Pysyykö se sitten loppuun asti, onkin jo toinen juttu. Hyvin vahvasti näyttää siltä 20 metriä enää matkaa Koskella ja näin 6-7 Koski. 125 Raakki ja 24 Innanmaa menevät semifinaaliin.